Nassu ja Tassu on koirien päiväkoti Raisiossa, hyvien kulkuyhteyksien varrella Naantalin tien läheisyydessä. Yrittäjä Tiinalla on pitkä kokemus koirien parissa. Springer Spanielien kasvattajana, tottelevaisuuskoulutusohjaajana ja etologina. Tiina on myös Kennelliiton pätevöitynyt kehäsihteeri ja MH-luonnekuvaus B-toimihenkilö. Tiina on myös saanut tunnustusta sairaiden koirien hoidossa. Hieno, hieno poika. Täällä koirasi saa rakkautta ja huolenpitoa. Meidän valttia on kodinomaisuus. Päivähoidosta pitkäaikaiseen hoitoon ei haittaa. Meillä on kaikille paikka. Ulkoilemme paljon, niin kävelylenkeillä kuin lähes 1000 neliön aidatulla pihamaallamme. Täällä haukku voi hyvin. Myymälästämme löytyy kaikkea kivaa ja hyödyllistä nelijalkaisille ystävillemme. Haukku on iloinen ja hassu, täynnä on sen massu, on ystävä sen Nassu ja Tassu.